Täältä roomalaiskirjeestä 8. luvusta, jakeesta 28 tuonne jakeeseen 30 kuuluu seuraavalla tavalla. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaisiksi, että hän olisi esikoinen monien veljien joukossa, mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut. Ja jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut, mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Puhuin edellisillä raamatutunneilla pettymyksestä ja loukkaantumisista, kuinka ne voivat vaikuttaa meidän itse kunkin elämään. On kuitenkin mahdollista nähdä asiat niin kuin tämä äskeinen lukemani raamatun paikka tuo esille. Tällä tavoin, että mutta me tiedämme, että kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Ja ajattelin näin, että pyrin kiteyttämään tämän asian sillä tavoin, kun puhuin pettymyksistä ja loukkaantumisista ja niin edelleen, että jos me ymmärrämme ja sisäistämme tämän raamatun paikan, niin me voimme päästä ylitse näiden pettymysten loukkaantumisen seurauksista. Miten kaikki sitten voi vaikuttaa yhdessä meidän parhaaksi? Kysymys ei ole siitä, niin kuin jokainen varmasti ymmärtää, että jos me elämme synnissä, että se olisi meidän parhaaksi. Vaan puhun siitä, että kuinka vilpitönkin uskossa vaeltaja joutuu elämän ongelmien keskelle ja ne vaikuttavat hänen parhaakseen, jos ne saavat niin tehdä. Riippuu mistä näkökulmasta elämää katsotaan. Mehän uskovina usein hyvin mielellämme lainaamme tätä asiaa tai tätä raamatun paikkaa, jos toisilla on vaikeuksia tai ongelmia elämässä. Se on helppo näin sanoa, että kuule, kaikki vaikuttaa yhdessä niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastaa. Eikö näin ole? Mutta jos sen itse kokee tämän asian, se on toinen juttu. Että kuinka monet meistä uskovat tämän raamatun paikan todenperäisyyden ovat sisäistäneet. Ja kuinka monet meistä ovat panneet tämän raamatun paikan määrätyllä tavalla koetteelle omassa elämässään. Ja voi kääntää tämän asiankin näinkin päin, kuinka monet meistä tämä raamatun paikka on saanut koetella. Miten voi henkilökohtaiset epäonnistumiset, ajatellaan nyt vaikka sairaudet, elämään tulevat vaikeudet ja ongelmat, voiko ne vaikuttaa sinun ja minun parhaaksi? Ovatko nämä raamatun sanat vain sanoja sanojen joukossa, joilla ei ole käytännön merkitystä kuitenkaan meidän elämässä? Haastavinta meidän elämässämme ei ole vastoinkäymisten selvittäminen, eli miksi tämä tapahtuu, vaan oppii kohtaamaan vastoinkäymiset tietoisena sillä tavoin, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastaa. Jos tämä on lähtökohta, kun me tarkastelemme elämää, niin me alamme etsiä sitä, että tämä asia on tullut jotakin varten. Ja minä ymmärrän tämän asian näin, että jos Jeesus on minun kanssani, hän käy lävitse yhdessä näitä asioita, elämän lävitse, käymme yhdessä hänen kanssaan, ettei vastoinkäyminen käänny meitä vastaan. Tee meistä kovaa sydämisiä ja elämään katkeroituneita ihmisiä. Tässähän sanotaan näin, roomalaiskirje 8:28. Me tiedämme, tämä alkaa näin, että jotka Jumalaa rakastavat,
ja niin edelleen. Mutta meidän tulee myöskin sisäistää tämä asia. Tieto ei yksistään riitä. Kukaan ei varmasti kiellä sitä, etteikö ole tärkeää, mitä sinulle ja minulle tapahtuu. Eihän näin voi ajatella. Kuitenkin tärkeää on se, mitä sinussa ja minussa tapahtuu silloin, kun tulee tällaisia vaikeuksia. Koska se osaltaan ratkaisee sen, mitä meidän kauttamme sitten alkaa tapahtua. Tämä on se lähtökohta näissä elämäntilanteissa. Ja meidän olisi asennoiduttava näin, että me pyrimme hyväksymään määrättyjä elämäntilanteita, kun tulee elämäämme. Ja näemme Jumalan sallimuksena elämämme kohdalla ja pyrimme niiden kautta myöskin hengelliseen kasvuun. Tarkastellaanpa lähemmin, mitä tässä Paavali itse asiassa sanoo, tässä roomalaiskirje 8.28. Tässä tulee ilmi se, että me tiedämme, että kaikki mitä meille tapahtuu vaikuttaa meidän hyväksemme. Mutta mikä siinä on avainasia? Jos me rakastamme Jumalaa ja suostumme hänen suunnitelmaansa, sillä alusta alkaen, niin kuin jakeessa 29 ja 30 tulee esille, alusta alkaen Jumala päätti, että niistä, jotka tulevat hänen luoksensa, tulisi hänen poikansa kuvan kaltaisia. Kun hän vapautti meidät synneistä, sinä tiedät kuinka sinun kohdalla tapahtui, ja julisti syyttömäksi, eli vanhurskautti sinut Jumalan edessä antamalla synnit anteeksi, hyväksyi lapsekseen ja lupasi lahjoittaa sen jälkeen oman kirkkautensa Pyhän Hengen kautta meidän sisäiseen maailmaan. Ja tässä on se avainasia, tässä 28. jae. Roomalaiskirjettä 8. lukua, että kaikki yhdessä silloin vaikuttaa parhaaksi, jos rakastamme Jumalaa, ja tämä on ensimmäinen ehto tässä asiassa. Ensimmäinen Johanneksen kirje 4.19 sanoo näin. Me rakastamme häntä. Miksi? Koska hän on ensin rakastanut meitä. Tätä asiaahan Jeesus kysyi Pietarilta 3 kertaa. Olihan Pietari itse epäonnistunut ja sen jälkeen huomannut elämässään kaiken sen, mikä tuli sen seurauksena. Ja näissä olosuhteissa Jeesus esittää kysymyksen, rakastatko sinä minua? Kuitenkin näillä olosuhteilla oli oma tarkoituksensa Pietaria ja muita opetuslapsia ajatellen. Ja nimenomaan se, että se vaikuttaisi heidän parhaakseen. Jotta tämä tapahtuisi, opetuslasten tuli rakastaa Jeesusta. Sen tähden hän kysyi 3 Pietarilta, rakastatko sinä minua? Kun ajatellaan elämää, silloin kun asiat menevät hyvin, on helppo tunnustaa, että minä sinua Jeesus rakastan. Mutta silloin kun asiat eivät mene itse omasta näkökohdasta katsottuna hyvin, niin se on taas vaikeampaa, koska tunteet tulevat mukaan elämään. Ajatellaan nyt vaikka, että odotettu rukousvastaus, kun olemme häneltä pyytäneet, ja olemme sen saaneet, totta kai silloin täyttää ilo ja riemu sydämen. Ja on helppo tunnustaa, että Jeesus, minä rakastan sinua. Sitten kun on rukoiltu jonkun asian puolesta eikä se toteudu, elämä menee vain vaikeammaksi. Ja ne eivät mene niin kuin on sitten odottanut ja toivonut. Ja silloin on vaikeampi antaa tätä rakkauden tunnustusta Herralle. Ja itse asiassa, kun olomme käy tukalaksi, kenties tämä on sitten hyvä koetus sen suhteen, kuinka paljon me rakastamme Jumalaa.
Vai alkavatko nämä elämän olosuhteet viedä meistä voiman pois? Lähtevätkö ne kuljettamaan meitä omaan suuntaamme vai ymmärrämmekö me tämän Raamatun paikan, mitä tässä on kirjoitettu ja olemmeko sen sisäistäneet? Kun näissä elämäntilanteissa olemme, me ihmisethän reagoimme aina määrätyllä tavalla vaikeuksien keskellä. Esimerkiksi voi käydä niin, että me joudumme itse sääliin. Me alamme surkutella, minkälaisia me olemme. No, mehän olemme sellaisia kuin olemme. Eikä me tämä kummemmaksi tule. Mutta ei se johda mihinkään, ei minua eikä sinuakaan. Sen seurauksena elämä muuttuu alavireiseksi ja alamme tuntea sitten pikkuhiljaa surua itsestämme. Ja minkälaisia sitten olemme. Ja ajattelemme näin, että no miksi tämä on sitten minulle tapahtunut. Meidän tulee nähdä näissäkin olosuhteissa, että Jumala on minun ja sinun elämän olosuhteissa. Oli ne mitkä tahansa. Hän on sallinut jonkun pettymyksen tai turhautumisen tai peräti jonkinlaisen elämän romahduksen elämässämme. Että hän saa kirkastaa oman nimensä senkin kautta meidän elämämme kuvioissa. Niin, jos näin menee elämä, niin me emme kysy sitten näin, että miksi tämä on minulle tapahtunut, vaan mitä tarkoitusta varten. Kun olemme tämän päässeet ymmärtämään, se auttaa meitä katsomaan elämäämme toisessa valossa. Rukoilemaan sitä tarkoitusta elämäämme, että Jumala johdattaa, koska hän on sallinut nämä asiat näin. Ja tällä tavoin me emme jää sinne itsesäälin valtaan ja surkuttelemaan omaa elämäämme. Silloin on oikea asenne, kun katsomme tilanteita näin, Jumalan näkökulmasta. Hän haluaa viedä meitä eteenpäin. Toinen asia. Miten ihminen sitten reagoi, on masennus. No, minä ymmärrän masentuneita ihmisiä. Heitä on paljon tämänkin päivän Suomessa. Ja tänä päivänä lääkkeillä hoidetaan tätä asiaa hyvinkin paljon. On jopa nuoria, aina vanhuuteen saakka on masentuneita. En ollenkaan halveksi tätä asiaa ja tiedän, miten kipeä asia se on ja monet ovat joutuneet sen asian kanssa aivan niin kuin sellaiselle tielle, että he ovat sen kanssa vangittuna elämässään. Mutta tiedän myöskin sellaisia tapahtuneita elämässä, että joku on hyvin syvästi masentunut. Ja hän ei ole nähnyt mitään toivoa. Kun hän on ollut siinä muutaman kuukauden, puhun tästä sen tähden, että koska tunnen tämän tapauksen hyvinkin tarkasti, ja hän ei nähnyt elämässään enää mitään toivoa, ei minkäänlaista valoa. Kun hän aamulla aloitti elämän, hänestä tuntui, että hän ei jaksa sitä päivää elää. Se tuntui toivottomalta. Mutta niin hän kaalasi sen päivän lävitse. Ja eräänä päivänä hän sitten sanoi näin, että minä huomasin heti, että hän on virkeämpi. Ja sanoinkin hänelle, niin hän sanoi näin, että niin, Jumala on minua auttanut. Ja ellei näin olisi, minä en olisi jaksanut elää. Ja siinä oli tapahtunut ihan selkeä muutos. Tämän ihmisen elämässä. Ja hän ymmärsi sen, että hänen kanssaan näissä vaikeissa elämän olosuhteissa oli ollut Herra ja auttanut häntä. Ja hän sai toisenlaisen näkökulman elämäänsä. Ja hänellä alkoi pikkuhiljaa olla otetta elämästä, jonka hän oli määrätyllä tavalla osittain kadottanut. Jos on masentunut ihminen, hän ajattelee kenties päällimmäisenä näin, että kukaan ei välitä minusta. Kukaan ei minua ymmärrä.
Ja sitten tulee näin esille tällainen asia, että kun kukaan ei ymmärrä, minä olen yksi. Kuitenkaan näin ei ole. Ja kun seuraamme Raamatun henkilöitä, niin muun muassa tällainen Jumalan mies kuin Elia masentui kerran, kun hän lähti pakenemaan Horebin vuorille. Ja hän esittää Jumalalle tällä tavoin ensimmäisessä kuningasten kirjassa luku 19 ja 14 näin. Minä olen kiivailemalla kiivailut Herran, Jumalan Seepaatin puolesta, sillä kaikki israelilaiset ovat hyljänneet sinun liittosi, hajottaneet sinun alttarisi, tappaneet miekalla sinun profeettasi. Ja sitten hän sanoo näin. Minä yksin olen jäänyt jäljelle, mutta minunkin henkeäni he väijyvät ottaakseen se. Tässä tulee masentuneen mielen näkökulma, minä yksin olen jäänyt jäljelle. Näin näki Elia, mutta mikä oli Jumalan vastaus? Se oli tällainen, ensimmäinen kuningasten kirja 19 ja 18, että hän on jättänyt 7000, joiden polvet eivät ole notkistuneet Baalille. Siis tilanne ei ollut sellainen kuin Elia näki. Ja niinpä Herra antoi Elialle uuden näkökulman elämää varten ja rohkaisee häntä lähtemään takaisin samaa tietä, jota hän oli tullut. Ja hän lähtee Damaskokseen. Ei hän silloin ollut vielä mikään Elian kohdalla ja elämäntilanne muuttunut, mutta hän oli saanut rohkeuden kohdata näitä elämän olosuhteita ja nähdä Herran mahdollisuudet. Tässä Raamatun paikassa on kirjoitettu näin, jos me rakastamme Jumalaa, ja ensimmäinen 4 ja 19 sanoo, me rakastamme Jumalaa, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Ja tämän perusteella me ymmärrämme, niin kuin sanon aikaisemmin, että me olemme yhdessä Herran kanssa näissä elämän olosuhteissa. Ja siinä tilanteessa me tarvitsemme persoonan, joka ymmärtää, auttaa, välittää ja auttaa meitä yrittämään uudestaan, aivan kuin Elian kohdalla oli. Kun ollaan tällaisessa tilanteessa, joku on, niin silloin ei auta sellainen joku vippaskonsti tässä asiassa. Tarvitaan todellinen Herran apu, ja että pääsee siitä yli ja nousemaan. Ja niin kuin sanoin, Herra on nostanut ja tulee nostamaan monia, jotka ovat masennukseen vaipuneita, nousemaan ylös ja kohtaamaan elämän uudella, rohkealla elämän asenteella. Kolmas asia on tietenkin tämä, miten ihmiset reagoivat, josta puhuin eilenkin, on tämä katkeruus. Jos vajoaa masennuksen kautta elämän olosuhteiden pohjasakkaan, niin seurauksena siellä on se, eli katkeruus. Ja jos ihminen on katkera ja elämä on osoittanut hänen nurjan puolensa, niin hän ei yksinkertaisesti pysty murtautumaan ulos niistä elämän ympyröistä. Kun uskovasta tulee katkera, hän leikkaa itsensä irti siitä lähteestä, jota hän eniten tarvitsee. Ja sen tuntemisesta, että Jumala häntä kuitenkin rakastaa ja tahtoo auttaa. Olen joskus sanonut näin, kun olen kohdannut sellaisia, jotka ovat olleet aikaisemmin uskossa ja siitä luopuneet. He ovat olleet joskus hyvin katkeria ihmisiä. He etsivät uskovista syitä, he etsivät seurakunnasta syitä tähän omaan olotilansa. No totta kai uskovista löytyy syitä ja löytyy seurakunnista syitä ja niin edelleen. Eihän ne sieltä häviä sillä tavoin, että se olisi täysin täydellistä. Ei se ole ennen kuin menemme kerran kirkkauteen. Siellä on kirkastettu Kristuksen morsian, jossa ei ole taharaa eikä rykkyä. Mutta he nousevat sillä tavoin Jumalan valtakunnan työn vastustajaksi, että he tuovat negatiivisesti näitä asioita esille, eli musta maalaavat Herran omia ja Jumalan valtakunnan työtä, ja he ovat siinä monesti hyvinkin rohkeita. Ja millä he ratsastavat?
he ratsastavat tällä asialla, kuinka heitä on kohdeltu väärin. Kuinka he ovat väärin kohdelluksi joutuneet. No kyllä minä myönnän, että voi näinkin olla. Mutta sillä halutaan niin kuin tehdä tämä Jumalan valtakunnan työ vaikeaksi ja saada se musta maalattua kokonaan, että eihän siinä mitään hyvää loppujen lopuksi ole. Eikä kenenkään kannata uskoa Jeesuksen Kristuksen, eikä mennä uskovien yhteyteen. Tämähän siellä on perusasia, johon sillä tähdätään. Kun tässä sanotaan näin, tässä roomalaiskirje 8. luku, jakeessa 29, että Jumalan tarkoitus on, että meistä tulisi hänen poikansa kuvan kaltaisia. Hän haluaa, että me pääsemme irti näistä asioista ja pääsisimme voitolle katkeruudesta, itsesäälistä ja masennuksesta ja niin edelleen. Mutta tämä merkitsee myös sitä, että Herra ei halua sillä tavoin, että meistä tulee toistemme kopioita. Jumala antaa meille aina vapauden valita olla yksilö, olla henkilö. Sinut on nimeltä kutsuttu. Eikä hän halua tehdä, sanotaan nyt vaikka kaikista helluntai-seurakunnista, helluntalaiset ovat tällaisia kaikki. Sellainen sarjatuotanto. Tai luterilaiset ovat tällaisia ja siitä tehdään sarjatuotanto. Ei. Sinut on nimeltä kutsuttu ja sinä olet yksilö, sinä olet henkilö. Ja Jumala tuntee meidän heikkoudemme ja ongelmamme ja syntimme. Ja hän lähettää olosuhteita elämäämme. Huomatkaa, hän lähettää olosuhteita elämäämme, jotta nämä olosuhteet toimisivat kuten kuvanveistäjä toimii kivenkimpussa. Hioen luonnettamme, tasoittain ylpeyttämme, kateuttamme ja niin edelleen. Me joskus toivomme, kun vaikeita elämän olosuhteita tulee, että niitä ei olisi koskaan tullut. Mutta kuitenkin, kun olemme Herran omia, taustalla on tämä, että meistä tulisi Jumalan pojan kaltaisia. Eli jokaista uskovaa meitä hiotaan yksilönä. Ja Herra tietää, kuinka pitkälle sinä ja minä olemme päässeet tällä pyhityksen tiellä, eli kuinka me kirkastamme Jeesusta Kristusta elämällämme. Vanhassa testamentissahan on paljon vertauskuvallista. Esimerkiksi ilmestysmajassa on lautoja 48 kappaletta. Ne oli päällystetty kullalla ja kukin lauta seisoi sitten hopeajalustalla. Ja tämä hopeajalusta painoi noin 120 kiloa ja nämä laudathan kuvaavat vertauskuvallisesti uskovia. Nämä ilmestysmajan laudat olivat samannäköisiä, jokainen oli sellainen 10 kyynärää pitkä, eli noin 5 metriä ja 1,5 kyynärää leviä, eli 75 senttiä leveä. Ja Jumala on suunnitellut jokaisen lapsensa varalta niin, että he tulisivat hänen poikansa kaltaisiksi. Sen tähden hän tekee jatkuvasti sinun ja minun elämässä työtä Pyhän Hengen kautta ja meidän sydämissämme, että me olisimme nöyriä ja valmiita tähän muokkaukseen, mitä hän haluaa tehdä. Ja ellemme sitten kuuntele hänen puhettaan, joskus hän käyttää jopa kurituksen vitsaa. Tämä on sellainen asia, jolla Jumala haluaa niin kuin korjata meidän elämämme suuntaa, jos se lähtee vikaraitaan. Aivan samalla tavoin kuin meidän vanhempamme ovat joskus kasvattaneet meitä jopa vitsan avulla, eihän tänä päivänä sitä saa käyttää. Siitähän pian tulee isälle ja äidille oikeusjuttu. Näinhän se menee. Ei saa edes tukkapölyä kevyesti antaa. Sekin on jo kiellettyä. Mutta Raamattu kehoittaa näin, että meidän tulee kuitenkin kaikissa kurissa ja nuhteissa lapsia pitää. Kun Raamatussa käytetään sana kuritus, se tarkoittaa kasvattaa, opettaa. Eli kurituksella on kasvatustarkoitus.
se ei tarkoita koskaan rangaistusta. Ja kun Raamattu tätä asiaa tuo esille esimerkiksi Vanhassa testamentissa, niin kun katsotaan Israelin kansan historiaa, niin sitä kuvataan kasvattavan isän ja hänen poikansa näkökulmasta. Kuinka Jumala kasvatti Israelin kansaa sitten erämaavaelluksen aikana. Ja samalla tavoin Jumala haluaa kasvattaa meitäkin uskovia, ja me saamme joskus jopa sitten häneltä kuritusmielessä vitsaa. Niin kuin sanotaan hebrealaiskirjeessä 12. luku jae 7, Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsia, sillä mikä on se lapsi, jota isä ei kurita. Siksi, jos meitä joskus kuritetaan, niin meidän ei tule menettää toivoamme, sillä se on kuitenkin meidän parhaaksi. Palaan nyt tähän ilmestysmajan lautoihin vielä. Ja kun tätä ajattelin, niin minulla oli eräs kirja. Ja siinä osui sitten tämä eräs luku sitten minun silmiini. Ja koska tämä mielestäni sopii tähän aiheeseen, niin minäpä luen nyt pienen pätkän tästä. Se on kertomus ilmestysmajan lauloista. Ja ilmestysmajan rakentajinahan olivat Besaleel ja Oholiab. Heillä oli siinä siis päävastuu. Ja vaikka nämä laudat olivatkin samanlaisia, niin tässä kirjassa käy esille, että jokaisella laudalla oli kuitenkin oma tarinansa. Ja tämän laudan tarina oli tällainen. Kuuluu näin. Kerran minä olin erämaassa kasvava akasia. Olin kasvanut maasta, kaiken ravintoni imin maasta. Jumala oli kironnut maan, niin kauan kuin minä olin erämaassa, en mitenkään voinut saada sijaa ilmestysmajassa, minussa täytyi tapahtua valtava mullistus. Eräänä päivänä Besaleelille oli monta muuta akasiaa, joiden ohi hän meni. Mutta juuri minun eteeni hän pysähtyi, ja sitten lauta vielä jatkaa. Muut olivat yhtä korkeita ja vahvoja kuin minä. Hyvin monet parempiakin, mutta mestari valitsi minut, ja minä en voi kyllin kiittää häntä siitä. Sitten tämä lauta vieläkin jatkaa. Mutta sitten tuli tuskan päivä, jota en unohda milloinkaan. Minut piti hakata maahan, minun piti kuolla. Elämän yhteys erämaan kanssa oli kokonaan katkaistava. Oikeastaan nimeni on kauan höylätty, toisinaan kesti kauan, ennen kuin sovelluin ilmestysmajaan. Jumala näki paljon vaivaa. Usein hän pani palvelijansa minua höyläämään, silloin olin monesti suutuksissani profeetoille ja unohdin hänen olevan Jumalan asialle. Usein höyläsi minua itse mestari, hän oli hopeaseppä, joka istui sulatusahjon ääressä, kunnes hopea heijasti hänen kuvaansa. Ja sitten vielä tämä lauta lopuksi jatkaa näin. Sitten mestari asetti minut uudelleen erämaahan, mutta nyt kaikki on toisin. Kaikki on tullut uudeksi, minä olen erämaasta. Jos katsot, minä en ole erämaasta. Jos katsot minua tarkoin, niin huomaat, että hopeajalustat erottavat minut erämaasta. Minä olen yhä maailmassa, mutta en enää maailmasta. Minulla on nyt myös toiset tarkoitusperät. Ennen vanhaan tulivat linnut pesimään oksilleni. Nyt olen aivan uudella pohjalla, osa Jumalan asumusta. Tällainen kertomus. Ja tämä sopii tähän siinä mielessä hyvin, että kun Jumala haluaa meistä tehdä myöskin osan, taikka olemme Jumalan asumuksena, niin hän haluaa, että me heijastamme myöskin häntä täällä elämällämme, niin kuin nämä laudat tuossa ilmestysmajassa, kun ne olivat hopeajalustan päällä.
Kun Jumala kasvattaa luonnettamme, hän käyttää ensimmäisessä vaiheessa ahdistuksia. Se merkitsee paineita elämässä sisäistä ja ulkonaista ahdistusta. Suurin osa siitä, mitä sinun ja minun elämässämme tapahtuu ympärillämme, ei se ole aina meidän hallittavissamme. Mutta me voimme hallita sitä, mitä meissä tapahtuu. Paavali nimitti tällaista asennetta roomalaiskirjeen 5. luvussa kärsivällisyydeksi, joka on sitkeä sietämistä, pysyä lujana. Tätä se tarkoittaa. Elämän olosuhteet ovat siis se työväline, jota Jumala käyttää kasvattaessaan meitä käyttämään vapauttamme kypsällä ja oikealla tavalla. Jos Jumala olisi luonut meidät sätkynukeiksi tai roboteiksi, emmehän me silloin kärsisi. Jos hän olisi tehnyt meidät sarjatuotantona, emme me tuntisi elämän kipuja emmekä tuskia. Mutta Jumalan kuvaksi luodut ihmiset tuntevat kivun, elämän ongelmat ja myös elämän tuottaman tuskan. He ovat tuntevia ihmisiä, Jumalan omia, mutta he kokevat tämän kaiken sisimmässään. Ja sen tähden me emme ole robotteja, sätkynukkeja, vaan yksilöitä, jotka Herra on kutsunut ja valinnut. Meillä on vapaus myöntyä, vapaus kapinoida. Tällainenkin vapaus on. Meidän suhtautumisesta riippuu, kun katsomme elämän olosuhteita, repivätkö nämä elämän olosuhteet meidät hajalle, vaan saako se vaikuttaa meidän parhaaksemme. Niin kuin sanoin aikaisemmin, jos annamme periksi olosuhteista, tulee meidän Herramme ja menetämme vapauden. Jos annamme vallan Jumalalle, luotamme hänen olosuhteista, tulee palvelijamme ja vapautemme kasvaa. Tähän suuntaan Herra haluaa meitä johdattaa. En sano näin, että minä olisin valmis tässä asiassa, kaukana siitä. Mutta tätä kohden meidän täytyy kilvoitella, ja tämä on kuitenkin meidän elämämme tarkoitus. Kun tarkastelemme vielä tätä roomalaiskirjeen 8. lukua ja 28, niin me alamme nähdä, miten kaikki tosiaan vaikuttaa parhaaksi. Me emme välttämättä tiedä sitä, mitä tapahtuu ja mikä on Jumalan suunnitelma elämässämme. Pystymmekö uskomaan ja tahdommeko me todella uskoa tämän Raamatun paikan, että Jumala pystyy muuttamaan meidän elämämme, tuli siellä sitten mitä tahansa. Olen elämässäni kulkenut viime aikoina, sanoisin näin, että syvän surun läpi. En ole elämässäni koskaan kokenut sisimmässäni sellaista surua kuin viime aikoina. Ja sitä on mahdoton toiselle sanoin kertoa sitä, miltä se tuntuu. Mutta ehkä nyt ymmärrän jotakin, jos joku toinen käy läpi samanlaista surua, miltä hänestä tuntuu. Koska olen itsekin kokenut sen. Ja tämän tähden ymmärrän asian näin, että tämäkin on vaikuttanut minun parhaaksi. Ajattelin tässä viime aikoina näinkin, että jos minä voisin tämän jotenkin ottaa sisältäni pois ja heittää sen pois, tekisin sen, mutta en pysty. En pysty heittämään. Sen tähden minä menin avuttomana Herrani eteen ja sanoin, en pysty tälle mitään, mutta auta minua tämän surun yli.
Tänä päivänä olen elänyt nytkin päivä kerrallaan. Ja tiedän, että jokaisena päivänä hän on minua auttanut. Ja ymmärrän varmaan tämän asian vielä myöhemmin, kenties paremmin, miksi tämä kaikki on tapahtunut. Pystynkö minä uskomaan ja pystymmekö me uskomaan tämän Raamatun paikan todella, että Jumala voi ja tahtoo muuttaa elämää? Yksi asia on sellainen asia, joka ei tule koskaan muuttumaan, kun ajatellaan Jumalan puolelta, että hän tulee viimeisen asti välittämään ja rakastamaan meitä. Kun hätä, vaiva, onnettomuus tai sairaus iskee, niin tämä sananlupaus on omistamisen arvoinen ja se kestää. Tätä Raamatun paikkaa olen viime aikoina toistanut itselleni monta kertaa. Se on ollut aivan niin kuin mulle sellainen ankkuri, aina uudelleen, joka päivä, kun olen lähtenyt päivään. Kaikki yhdessä vaikuttaa minunkin parhaaksi, jos minä Jumalaa rakastan. Raamattu ei lupaa meille uskoville pakotietä kärsimyksistä. Jos lupaisi, niin se olisi sellainen huono motiivi tulla uskovaiseksi. Välttääkseen sairaudet, vaikeudet ja niin edelleen. Sen tähden kaiken lähtökohtana on, että me olemme sitoutuneet häneen, joka on kuollut ristillä meidän syntiemme tähden. Ja sen tähden Herra tarjoaa meille läsnäoloaan kaikissa elämän vaikeuksissa ja tilanteissa, ettei mikään voi horjuttaa hänen rakkauttaan.